Mä nostan sen ylös sitten. Vittu pitää saatana tuo kohtaa. On se 2,5 kolmonen. On kolmonen, on. Hyvä Jori. Mä käyn kaappaamassa. Enää vielä. Ota foto. No se jää kiinni saa. Jäi. Jäi se peruke on. Väy tänne. Siinä on pitkä leikari. No. Vittu. Tää se on se. Se on tämä kala. Ai. Eikö koukkuu? Ei ku. No niin. Taivas varjel. Ei sitä kyllä catch and release sieltä. Eikä. Ei. Se oli vähän samana kuin risu. No hyvä. Siinä kikka. 3 kilon. Näytästä. Hyvä Jere. Jes. Taivas varjel. Mikä sieltä tulee? Sieltä tulee haaki. Näytä vielä. Jes. Oota. Nyt juon kaalia. Heitä tuohon käyntiin. Ja oja.